Palkitsemme vuosittain 3 uusmaalaista huippuyritystä. Kaupan tai palvelualan yrityksen, tuotannollisen yrityksen sekä startup-yrityksen. Vuoden 2021 palvelualan yritys on Alppilan autohuolto. Täyden palvelun autohuoltokonserni palvelee asiakkaita useiden merkkien valtuuttamana merkkihuoltona yli 20 vuoden kokemuksella. Palveluihin kuuluvat muun muassa huollot, korjaukset, pesu- ja rengaspalvelut sekä kolarikorjaukset. Pääkaupunkiseudun toimipisteet sijaitsevat Alppilassa, Konalassa ja Pitäjänmäessä. Yritys on laajentunut voimakkaasti vuosien mittaan ja panostaa palveluihin verkossa. Tärkein voimavara on osaava ja motivoitunut henkilöstö. Vastuullisena toimijana yritys noudattaa alan tiukimpia ympäristöstandardeja. Kaiken toiminnan ja asiakaspalvelun lähtökohtana on lupaus. Aja sinä, me huolehdimme. Vuoden 2021 tuotannollinen yritys on teräsurakointiin erikoistunut Rautarakenne E-Kauppinen. Perheyritys on tarjonnut teräksen lujaa osaamistaan jo 40 vuotta. Yritys valmistaa muun muassa teräsrakenteita teollisuudelle ja rakennusliikkeille sekä julkisivurakenteita, ovia ja kaiteita yksityisiin ja julkisiin rakennuskohteisiin. Lisäksi se tarjoaa teräsrakenteiden suunnittelua ja laiteasennuksia. Yritys on kasvanut tasaisesti. Alkuperäinen toimitila Vantaan Korsossa on saanut vuosien varrella ympärilleen 4 uutta hallia. Perinteikäs yritys edustaa jatkuvuutta, mutta myös vankkaa kehitystä teräsurakoinnin alalla. Vuoden 2021 startup on WebStory. Yrityksen perustama kauppapaikka nearby.fi tarjoaa alustan paikallisille pienyrittäjille ja tekee lähituotteiden ja palveluiden ostamisesta asiakkaille vaivatonta. Valikoimasta löytyy laadukkaita, ekologisesti ja eettisesti suunniteltuja ja valmistettuja tuotteita niin arkeen kuin juhlaan. Muun muassa lähiruokaa, käsitöitä, luonnon kosmetiikkaa, koruja ja sisustustuotteita. Tuotteita, jotka sopivat kaikille ja joista tulee hyvä mieli. 4 naisen ideoima kauppapaikka avattiin vuonna 2019. Aluksi mukana oli muutama kauppias Nurmijärveltä. Nyt yrittäjiä on jo useita kymmeniä eri puolilta Suomea ja toiminta laajenee koko ajan. Myös asiakkaat ovat löytäneet verkkokaupan. Uudenlaisen konseptin tavoitteena on pelastaa lähikaupat ja palvelut. Toivotamme uusmaalaisille huippuyrityksille onnea ja menestystä.